No moro. Siitä on hetki. Mä ajattelin kertoa mun ketoilukuulumisia näin niin kuin reilu vuosi. Eli edellisestä ketovideosta on noin vuosi. Katsotaas miten menee. Tämä on ketokengän kanava. En tiedä, mä äsken puhuin silleen, että kuulostit, että mulla olisi joku introkin tässä. Erehyin menee katsomaan mun YouTube-kanavan sähköpostia. Siellä oli tullut kommentti mun edelliseen paastovideoon, josta havahduin siihen, että ai niin, mulla oli täällä tää paastovideo. Ja sit mä katoin sen. Ja mä muistelin, että kun mä tein sen videon, niin mä olin jo paljon pidemmällä mun ketosimatkassa. Mut siis mä huomasin sen ihan vaan katsomalla sitä videoa. Siis mä oon kutistunut. Eli siis ketosi on mennyt tosi hyvin. Joten ihan ekana sit se tärkein, elikkä vaaka. Let's see. Kerro, vaakasin. Eli tosiaan 136 oli, mistä lähin reilu vuosi sitten liikkeelle. Toimihan nytten. Ja edellisessä videossa taisin olla aika tarkalleen se, mikä joku 125. Tosiaan nykyään 107 ja risat. No okei, 108. Mutta se 108, niin mä oon ollut siinä nyt jumissa aika pitkään. Eli tosiaan mulla niin kun mä about tähän pisteeseen pääsin noin puolen vuoden jälkeen. Eli siinä edellisessä videossa, kun oli 125, niin mulla sitten noin reiluun johonkin 4-5 kuukauteen sitten lähti nyt niin kun seuraavat parikymmentä kiloa vajaa. Ja nyt on niin kun tässä ollut sitten jumissa. Toki sattumalta siihen asti, kun painoa tippui, niin olin tiukasti ketoosiruokavaliossa kiinni ja sitten se alkoi lipsumaan. Rupesi tulemaan pizzaa, rupesi välillä ottamaan vähän sipsejäkin. Ja sit se melkein palasi jo siihen, että kerran viikossakin saattaa ottaa jotain. Mut mä nyt oon antanut sen itselleni anteeksi, ja nyt kun mä vertaan itteeni tohon vajaa vuoden takaisin videoon, niin vähän tekisi mieli taas ottaa itseään niskasta kiinni. Ketosi tärkeänä kuulumisena syöminen. Elikkä aiemmassa videossa puhuinkin sitä paastoilusta, niin kun se olisi ihan helikutin hienokin asia, ja mä oikeastaan siihen siirtynyt kokonaan. Elikkä mä siis syön kerran päivässä nykyään. Taktiikka on siis se, että kun tulen töistä kotiin, eka juttu mitä teen on syön, ja siinä on mun ruokailut. Jos työpäivän aikana tarvii työporukalla käydä syömässä, niin mä käyn töissä lounaalla, ja sitten mä taas en syö kotona. Mutta mä vien siitä kiinni, että mä syön vaan kerran päivää. Ja se on mulla toiminut. Elikkä kuten aiemmassa paastovideossa puhuinkin, linkki siihen tuossa alhaalla, jos kiinnostaa, itse mä oon ihan tubettaja, niin mulle paasto on yllättävän luontaista ja helppoa. Elikkä se on mulla toiminut, ja sekin oli taas semmonen, että mä nimenomaan vaan järpäisesti söin kahdesti päivässä, koska mä olin lukenut jostain foorumilta, että se on se hyvä tapa, mutta sit mä älysin vaan ruveta kuuntelemaan kehoani, ja rupesin kokeilemaan sitä paastoilua, ja sit se vähän niinku sitä paastoilusta lähti takaperin siihen, että hei, jos mä syönkin vaan kerran, niin en mä tarvinnut sitä toista ateriaa. Sillä mä saan tietysti vähän ehkä pietty kaloritkin kurissa sitten, jos tästä nyt taas vähän lähtisi ryhdistäytymään. Joten nyt kun on ketoa reilu vuoden päivät takana, mä voin vaan suositella, että jos sulla on ollut aina se, että oot kokeillut vaikka ruokavalioita tai diettejä ja mikään ei ole toiminut, niin tää on yksi, mitä myös kannattaa kokeilla. Koska mun mielestä se on paljon selkeämpi, että se ei ole mikään annoskoko se rajoite, vaan se on ne mitä sinä syöt on se rajoite. Ja periaatteessa niin kauan kuin sä vaan pidät siitä kiinni, mitä sä syöt, niin se toimii. Joten ketokengän terveiset, että nyt mennään jo niin kuin miinus 30 kilossa, olo on mahtava, en hengästy portaissa, ja mitä näitä nyt on kaikkea plussaa. Eletään 2020 vuoden joulukuun alkuun, joten en tiedä, onko tässä sitten jo niin kuin kesäkuntoon tavoitetta siinä, että ekaan kerran, 8-luokan jälkeen, näkisin kaksinumeroisen vaakalukeman. Se voisi olla kyllä tuo 2021 tavoite, koska se olisi enää tosiaan sitä noin kympistä kiinni. Toki siihen, että minä tosiaan 1,74 on pitkä, eli kun minä olen vähän lyhyen puoleinen, niin toki normaali painosuhteen on vielä matkaa. Mutta tilanne on positiivinen, tilanne on hyvä. Ja mainittako toki tähän se, että jos sä katsoit tämän oikeasti tänne asti tämän videon, eli se voi kiinnostaa mun jutut, niin täällä ei tule videoita sen takia, että minä on kaikki munat laittanut kuule yhteen korriin ja odonnut Codersin YouTube-kanavalle, eli yritykseni YouTube-kanavalle tuottamaan sisältöä aktiivisemmin. Ja tämä nyt sitten jättänyt sen johdosta. Aika heikolle. Mutta toisaalta kun minun pitää tuottaa sinne firmalleni sitä sisältöä kerran viikossa, niin ymmärrät varmaan, että emme oikein kerki pielen vielä harrastekanavaa pitämään.
ikävä kyllä. Mutta tämä video mun oli pakko tehdä, ja tämä on nyt tänä samana iltana editoitu ja työnnetty pihalle, joten... Niin. Toivottavasti sulla on hyvä päivä. Tässä oli mun keto-kuulumiset. Jos on keto kysyttävää, niin laittakaa kysymyksiä. Mulla on nyt, mä oon rautainen ammattilainen, kun mulla on yli vuoden kokemus. Jokapäiväinen kokemus, eli eikö se ole ammattilaisen merkki? Näemme ensi kerralla.